Moikka! Tervetuloa kanavalle! Tänään ajattelin lähteä pitkästä aikaa pelaamaan Steamista löytyvää tällaista kauhupeliä. Tämä nimi on Fears to Fathom. Ja tämä on ilmeisesti tämmöinen niin kuin episodinen psykologinen kauhupeli, jossa on useita erilaisia jaksoja. Ja tuossa oikealla näkyy nuo jakson nimet ja mä otan tämän ensimmäisen eli Home Alone. Yksin kotona. Yksin kotona kaksi. No niin, katsotaan. Heinäkuu 12. päivä. Okei, kauhistuttaa jo vähän etukäteen. En halunnut laittaa tätä vain Reddittiin sen takia, että kutsuisin tätä palaseksi kuvitelmaa. En edes tiedä, mistä aloittaa. Pahoittelut minun huonosta story-kerronnastani. Mua vielä naurattaa, ei ehkä kohtena. Ehkä minä vain aloitan. Se oli keskellä kesää. Minun vanhempani olivat jättäneet minut viikonlopuksi. He lähtivät työmatkalle. Se tarkoitti sitä, että minä olisin yksin koko viikonlopun. Ja myöskin minun täytyy mainita, että nukkumiseni oli silloin aika pielessä. Minä menin nukkumaan ja heräsin suurin piirtein mihin saakka tai aikaan vaan päivästä. Mutta minulla oli kyllä aikomus korjata se. Joo, varmasti. Okei. Okei, herätyskello. Minä heräsin suurin piirtein 8:00. Illalla vai? Nap evening. Okei, joo. Eli tää oli päikkäreillä illalla. Hyvä aika nukkuu kyllä. Okei. Tää on jo tässä vaiheessa kauhistuttavan näköinen tää peli. Okei, katsotaan mitä täällä on. Okei, tässä ei ole näköjään yhtään mitään. Okei. No, mennään tutkii vähän tätä taloa. Katsotaan mitä taloa, jos tässä on niinku... Okei. Äidiltä tekstari. 3 tekstaria tullut. Okei, katsotaan. Täällä on toinenkin Masonilta. Okei, katsotaan tää äitin eka. Okei, mä kyselen täällä näin, että milloin te olette tulossa takaisin? Isä ja minä tullaan takaisin maanantaina, kultainen. Enkös mä kertonut sen eilen? Okei, coolia. Pidä huolta sun nukkumisesta. Mä toivon, että te tuotte sen... Saatte sen Xboxin, niin kuin te lupasitte. Jos saatte nimittäin sen alennuksen siihen. Voinko mä pyytää Masonin ja Jossin meille yöksi? Okei. Tekemään läksyjä. Aha. Totta kai voit. Soita mulle ihan milloin vaan, jos jotain tarvit. Ja tsekka ovet ja kaihtimet. Okei. Pidä itsestäsi huolta. Totta kai äiti. Isä ja minä saatetaan tulla takaisin sunnuntai-iltana. Tai olla jo takaisin. Minkä takia sä oot niin fainoharhanen? Äiti, mua jo 14. Mä luulen, että mä tuun ottamaan nyt jonkinlaiset päikkärit. Ja todennäköisesti mä tilaan pizzaa. Yes. Ei tarvit tilaa yhtään mitään. Mä tein sulla lasagnea tänä aamuna. Käy tsekkaa jääkaappi. Okei. Okay. Siinä oli äitin tekstarit. Katsotaan, Mason on laittanut tänne näin. Joo. Tuut sä huomenna Jessikan luokse. Joo. Mä kuulin, että Josh on tulossa myöskin. Entäs sinä? En mä tiedä. Mikä hätänä? Eikös teidän pitänyt nähdä eilen? Hän ei tullut paikalle. Okei, eli tässä on jotain tällaista diipadaapa-tekstiä, mistä on vaan niinku kysellään kuulumisia. Ja puhutaan siitä, että onko energiaa nähdä ja silleen, mitäs kemia menee. Aika huonosti ilmeisesti menee. Ilmeisesti mä oon tekemässä tänä iltana kemiaa. Joo, lol, same. Okei. Okay. Mun vanhemmat on poissa. Haluatko tulla meille? Me voidaan pelaa Mario Karttia. Kerro mulle sitten. Okei, okay, soitetaan Jossille myöskin. Okei, okay, katsotaan tuleeko Mason ja Joss mun luokse. Mikäs huone tää on nyt? Mä odotan koko ajan jotain jumpscarea. Täällä on samanlainen kello. Mitähän aikakautta tässä eletään? Vitsi,
täällä on kauhea tunnelma oikeesti. Voiko tässä tehdä jotakin? Voiko mä mennä tänne näin? Täällä ei niinku valota, ne ei saa ainakaan yhtään. Ei toimi. Kiva. Okei, mä tulin tänne kattoo miltä tänne talon piha näyttää. Tää on mun patio ilmeisesti. Joo, kyllä niinku valot ei olisi pahitteeksi. Täällä on olkkariosasto. Joo. Tunnelma on katossa. Mä katon tän toisen puolen. Mitäs täällä on? Täällä on hienon näköinen piha kyllä. Täällä on mullahan täällä uima-allas ja kaikki. Mä en tiedä, onko tossa vettä, mä en näe tota. Hei, täällä on auto. Miksi auto on täällä? Eiks mun vanhemmat lähtenyt täältä? Omituista. Ehkä niillä on kaksi. Tai sitten meni bussilla. Tai taksilla. Okei, katsotaan täältä. Täällä on keittiö. Ai niin, äiti oli tehnyt lasangeja tänne. Hyi kauan, mitä nyt? Ai tässä voi katella täältä. Okei. Okei. Tää nyt viittaa siihen, että meidän pitää katella näitä ikkunoita ilmeisesti. Tää menee ihan kamallaksi. Okei, katsotaan lasangeja. Alkaa olla vähän nälkä. Okei, tää on täynnä tää jääkaappi. Mitä tuolla jauheliha ja ranskalaisia? Tässä on ainakin tää. Food was cold. Ruoka oli kylmää. Ahaa, okei. Eli mun pitää lämmittää tää. Onks mikro? Ei, mä pauuni. Okei, se meni sinne. Odotetaan sit hetki aikaa varmaan. Mikä toi ääni on? Onks se toi uuni? Onks tää joku kiertoilmauuni? Se on varmaan valmis kohta. Okei, okay, food was heating up. Se oli lämpenemässä. Se oli mukavaa ja lämmintä. Okei, eli nyt mun pitää mennä katsoa telkkaria tämän lasangen kanssa. Mä otin koko vuoden mukaan. Yes, mulla oli kova nälkä. Eli TV. Okei. Mielenkiintoista. Oh. Tää on parempi. Okei, okay, siis tää on varmaan se ohjelma, mitä kannattaa katsoa, kun on yksi himas. Näytti oikeesti aika kriipiltä. Mä menen istuun nyt tää. Okei, okay, mun pitää nyt... Okei, mitäs mä saan tän syöty? Noin, okei. Okay. Tää tyhjenee koko lasagne tässä näin. Hyi kauhean, oliks tuolla jotain? Joku ois nähnyt tuolla portais jotain. Kiva ohjelma. No, syötään. No niin, se meni siin. Ai, kun se nyt lähti alusta toi. Okei. Okay. Mä heitän ton veike. Oliks tää tässä? Mikä toi ääni oli? Oliks se toi telkkari? Hei, Mason Oliver lähettää nyt mulle viestiä. Kaksi tekstaria, katsotaan. En voi luvata mitään. Voi olla suunnitelmia Nätin kanssa. Meidän täytyy ehkä peruuttaa tämä. Jotain tuli nytten esteeksi. Mutta sinun pitää tulla Jessican luokse huomenna. Tai jotain sellaista. Toivottavasti suomensin oikein. Okei. Tää vaikuttaa siltä, että mä taidan viettää iltaa yksin. Kannattaisi varmaan mennä tekemään läksyjä. Crouch. Tää on nyt tosi huolestuttavaa. Miksi mun pitäisi täällä näin kyykkiä ikkunoiden edessä? Karmeeta. Mä menen ylös. Okei. Okay. Masonilta viestiä. Hetkinen, missä se on tossa? Eli tuolta jatkuu. Olen pahoillani. Milesin täytyy nähdä sinut huomenna. Älä myöskään unohda kemiaa. Chillaa, kaveri. Kaikki on hyvin. Joo. Okei. Okay. Katsotaas. Voidaan me nyt tehdä niinku... Mä pato ovenkin. Voidaan me niinku tehdä mitään. Voisit mä mennä nukkumaan nyt? Okei. Okay. Muistin juuri kotiläksyni. Totta kai.
Okei, tehdäänpä läksyjä. Tässä on niinku... Tässä ei ole toistaiseksi tapahtunut vielä mitään, että mä oon ollut ihan turvas näköjä. Ehkä nyt rupeaa tapahtumaan, kun mä just sanon siitä. 12.38. Minä sain tehty kotiläksyni. Mahtavaa. Näyttää tosi hyvältä ja niitä on varmaan kiva tehdä tälleen pimeällä. Eikö näytä yhtään miltä kemian tehtäviltä? Näyttää kyllä matikan tehtäviltä, mutta anyways. Oho, äitiltä kaksi viestiä, katsotaan. Älkää sitten olko myöhään lapset hereillä. En halua kuulla rouva Paulalta tällä erää siitä. Aha, opettajat ilmeisesti. Noniin, no vois mä nyt mennä nukkumaan sitten, katsotaan. Okei, nähtävästi. No, miksi täällä alkoi tällainen tykytys täällä taustalla? 1.16. Minä nousin hakemaan vettä. Mukava, kun tää puhuu tälleen menneessä ajassa. No, mun pitää ilmeisesti lähteä hakemaan vettä. Vähän painostavaa on jotenkin. Onks 14-vuotias jäädä yksinään tänne hoitaa huusholli? Pyytää kavereita, ketä haluaa. Vähän epäilyttävää, mutta... Ehkä hän on vähän vanhemman oloinen sitten. Eikä... Nyt jos tänne joku tulee, niin mä... Mä säikähdän. Mutta... Jääkaapi on vielä auki. Katsotaan, onks täällä ketään. Ei. Käymme ylös takas. Eikä tänne nyt oikeesti joku tullu. Ovikin. Mä menen takas nukkuu. Äiti laittaa liitetiedosta toi kesken lyötä, hyvä kuva. Mikä? Miles? Kuka siellä on siellä ovella? Hyi! Oletko sinä siellä? Kuka tuo ovella? Onko toi meidän hima? Siis toi on mun ulko-ovi vai? Siis tuolla on joku nyt tuo ovella vai? Oi, mä voin mennä näköjään piiloon, okei. Okei, no mennään katsoa kuka... Oho. Kuka ovella? Kannattaa varmaan mennä katsomaan. Äiti laittaa nyt täällä yöllä koko ajan vieste. Äiti, mistä sä sait nämä valokuvat? Tai siis tämän valokuva. Paula lähetti sen mulle. Sanoi, että hän on täällä pyörinyt ikkunoissa. Me soitetaan poliisit. Te lapset, lukitkaa kaikki ovet ja menkää huoneeseen piiloon. Älä vastaa oveen, vaikka mikä olisi. Okei, Paula. Siis... Kuka on Mrs... Ai vitsi! Kuka on Mrs. Paula? Ja kuka tää on? Tää on joku kriipiukko. Niin kauhea. Miks tää on ihan punaisena täällä? Vitsi, mä säikähdin. Haluu kovasti sisään. Okei, no mä menen ylös nyt sitten. Mä noudatan äitin ohjeita, koska... Äiti pitää aina kuunnella. Joo. Ei kiva. Eikä toi nyt tuu tänne sisään mitenkään. Pauvenkin. Okei. Okay. Mä oletan, että mun pitää mennä nyt piiloon tänne, koska mä voin mennä piiloon tänne näin, niin tota... Odotellaan täällä sitten. Ehkä äiti soitti jonkun apua. Okei. Okay. Hyi vitsi, rikkoiko se mun ikkuna? Se tuli sisään muuten. Mun pitää mennä kattoo. Okei, okay. Kuka siellä nyt soittaa? Siis... Tuliko se nyt tänne sisään vai ei? Kuka... Mä en pysty mennä. Mä menen piiloon. Se soittaa uudestaan. Okei, mun täytyy tehdä jotain varmaan. Oho, äiti on täällä. Se on Paula, joka on ovella. Kuka tää Paula nyt oikein on? Mä luulin, että se on opettaja, joka... Kuka hän on?
Kuulitko hänet? Se on Paula ovella. Äiti on tosi pahoillaan. Kaikki tulee olemaan hyvin. Kuka mulle lähettää näitä viestejä? Onko se nyt... Okei, mun täytyy mennä tonne varmaankin. Okei. Kuka? Onko se tuolla? Vitsi, mä en mene tonne. En varmaan mene tonne noin ollenkaan. Mä menen piiloon. Mä menen sängyn alle. Onko se ukko nyt tuolla? Eikä. Sitä on painostava. En uskalla nousta täältä näin. En mä tiedä mitä mun pitää tehdä. Voi pitää mun mennä tonne. Okei, mä katson näitä. Ei täällä... Hei nyt! Sireeni! Okei, käydä katto. Oje! Okei, noi tulee nyt ainakin. Katsotaan. Mä en tiedä, pitää mun mennä tonne alas nyt vai? Selvisin! Survivor, okei! Katsotaan, nyt mä menen tonne, katsotaan. Siis mä selvisin sieltä. Se oli tuolla. Okei. Okei, voiks mä mennä niinku tonne ulos, katso. Pelästyy hengiltä. Onks tää nyt mun äiti vai? Vai Paula? Okei, no se oli nopea. Se heitti mut niinku saman tien ulos sit pelistä sen jälkeen, kun olin nähnyt ton vikan henkilön. Mut hei, mä ajattelin kokeilla vielä sellaista, että mä pelaan tän uudelleen ja katsotaan mitä tapahtuu, jos mä menen sinne salaperäiseen huoneeseen. Katsotaan. Okei, nyt mä oon siinä samassa kohdassa, missä se ovikello tässä soi. Mä menen... Okei. Joo, äänitehostelu on kyllä ihmeellinen vaikutus peleissä. Joo, tää oli tosiaan Fears to Fathom. Ja erittäin kuumottava peli, täytyy kyllä sanoa, että harvoin tulee tällainen samanlainen fiilis, että oot niinku oikeesti yksin ja joku on tuolla ikkunan takana. Mutta tässä saa kyllä aika hyvän kuvan siitä, miltä tuntuu olla yksin ja joku on sun oven takana. Mut hei, kiitos tosi paljon kun katsoit tämän videon ja toivottavasti sulla oli hauskaa tämän parissa. Ja jos tykkäsit, että tykkäys ja tilaa kanavaa. Moikkaa!